What up jengiä, taas mennään. Tänään my daytat. Tänään mulla on vaan vähän erikoinen koulupäivä. Koska merelle. Ja noniin, tervetuloa seuraamaan päivää. Jotain me voidaan laulaa. Otetaan ihan laulu. Kirjoista jotain ihan siellä tuon täältä. Niin tunti menee paljon nopeammin, ajatelkaa. Mennään, joo, tehdään. Niin Mitäs laulun deerustella? Miksi voisi vanha puolella, niin se on niin joo. Sehän meni. Meni soita. Joo. Kuuluu täältä. Ei nyt siinä päällä. Jee! Se tunnee kun noin löysi ton biisi 3 kertaa nopeampaa kuin mä. Koska mä kirjoitin väärin. Sillä paskat suumi tai jotain. Ei silloin jo mäkin on. Jee! Häh? Empt. Sori, näyt mun videon. Päähän nyt joku on. Kaikki tietää Ryöväsker vlog. Se tulee melkein samanlaista.